Hello! Paljonko vielä Pudasjärvelle? Itosen seteli. Mä piilotan sen tänne yhteen paikkaan ja heti kun löydät tämän seteli, niin kirjoita tuohon meidän viestikenttään, että mistä löysit. Niin mennään sitten ensi kerralla, niin pannaan 10. Mitä me tehtäis lauantaina? Niin. Lähtäisikö me vaikka uimaan? No. Mutta ainahan sitä voi uimaan lähteä. Vai lähettäisikö sittenkin urheilee? No aina sitä voi lenkille lähteä. Vai lähettäisikö vaan katsoa, mitä täällä tänään tapahtuu? Olisiko Kemissä jotakin vauhikasta vaikka? Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We're gonna celebrate your party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. We're gonna celebrate and have a